No moi. Moikka. Paljon onnea. Kiitoksia. Onpa hän söpö. Saanko ottaa syliin? No joo. Moi, että mikä ihana pieni ihminen. Juu. Mennäänkö tänne? Terve. Tiedätkö mitä? Tänään on hei sun päivä. Tänään on kaikkien vauvojen juhlapäivä. Vauvat on ihan parasta, mitä meillä on, ja siksi teitä juhlitaan. Kaikki vauvat ja kaikki perheet ovat erilaisia ja ainutlaatuisia. Lapsi ei valitse, minne hän syntyy. Vanhemmat saavat lapsen lahjaksi ja yrittävät selvitä tärkeästä tehtävästään parhaansa mukaan. Vanhemman vastuulliseen tehtävään tarvitaan tukea ja kannustusta. Yhteiskunnan tuen lisäksi jokainen meistä voi omalla paikallaan tukea vauvojen perheiden elämää ja olla luomassa vauvamyönteistä yhteiskuntaa. Hymyile vauvalle, katso vanhempia arvostavasti ja lempeästi, kysy kuulumisia, vie vauva vaunulenkille, laula ja juttele vauvalle, se tekee myös sulle hyvää. Oikein hyvää vauvan päivää.